vuoro oli se tehtävä, missä oltiin itse asiassa. Attention! Everybody listen up! Everybody listen up! Time to go over the standard procedure. Kaikki vaan muutin se. By order of the Russian Nuclear Disarmament Treaty, we have been commissioned to disarm and dismantle the former Soviet nuclear missile silo site 6 of Regiment 42. MP5-osalla vai? Inside, we are to locate and disarm the SS-18 ICBM missile and ready it for decommission. All launch equipment is to be destroyed and all support staff are to be escorted off the premises. This should be a routine clean and disarm. Eli rutiinitehtävä eli tarkoittaa sitä, että sehän on täysin itsemurha tehtävä. The support staff housed inside 6 has been out of contact for nearly 24 hours. No se ei ole hyvä meininki. Most likely a failed comm system. Yeah, varmasti. I don't want to make any mistakes this time. Got a bad feeling about this one. You always have a bad feeling. Venäläisillä on länsimaista aseet. We should be arriving at our destination in a few minutes. Katsotaas mitä on. MP löytyy ja MP5 ja puukko. The door's unresponding, and my security code isn't working. Epäilyttävää. Yuri, use your RC bombs to open this door. Yes, sir. Ah, täällä on turvajoukkoja. Noni. This is strange. The facility is on emergency power. Try the comm system. This is Russian military to missile ops. Respond. Come in, missile ops. Jenkeilläkin on itse asiassa tämmösiä yksikköjä, joiden tehtävänä on vaan vallata ydinvoimatukikohdat takaisin. Power generators back on. Power generators. Power generators on. Se ovi auki. Olikohan lupa ampua muuten? Okei. Voi ei. We are under attack by a large group of armed individuals. Two men are already down, and we are retreating deeper into the silo. You need to locate another entry into the silo and get to our position. Niinpä tietysti. Enikin aivan liian hyvin. Looks like there are two terror cells fighting in the silo over control of the nuke. One group is trying to steal it, another is trying to launch it. We are blocked off and can't get to the control center. You are closer than anyone else right now and need to get to that control center immediately. Hell yeah. Aikaan piti osata hypätä ja crouchata samaan aikaan. Pääsee niinku pienistä väleistä. Tossa oli nappi. Eli terroristeja. Ouch. Ani täältä sai
taskulampu jostain päälle. Tästä typpely tehty. Ei kun tässä on tää. Sitten mennään pistoolilla. Jaha, tää on tämmönen takautumia Half-Lifeista. Yksi lippaallinen. 7 armusta tässä. Ääni klokki oli näin epätarkka Half-Lifeissa. Terroristeillä on länsimaiset aseet. Tässä on kiikaritähtäjäkin. Alhaalta tai ylhäältä apuu joku. Kiikaritähtävän kautta huomattavasti tarkempi. Crazy physics. Laatu näyttäisi olevan vielä kohtuullisen hyvä täällä näin. Täällä on pelejä latauksia menossa. Noin. Pääsemme ehkä liikkumaan nyt paremmin. Okei, maailma pitäisi pelastaa ydintuholta. Oma. The launch from here. He controls the damage in the firefight. Understood. Our only chance to stop that missile is to plant explosives on the exposed fuel lines leading to the rocket jets. The radio bombs were with Yuri. He was shot on the top tier of the missile silo catwalk. You'll have to retrieve the explosives from Yuri's body. Oh yeah, Yuri.
saamme lisää leluja. Radio controlled bombs. Käsikranaattejakin löytyy. Botin elämää. Ah, se oli oma. Toveri. Tulee kiire. Etkö sä meinaa auttaa? Kattelee vaan mua tuimasti. Parka. Miksi tosta aidasta menee läpi granaatit? Tähän on 14 kutia, tähän on vajaa kaksi, puolitoista lipasta. Varmaan menee kiipeilyhommaksi. Sä et vieläkään auta mua. Tää on Counter-Strike 1.6. Counter-Strike Condition Zero Deleted Scenes. Eli kynäri 1.6 käytännössä. Affirmative. Tiedätkö sua käskee? I'll take up this position. Forward, let's move. Okei. Okay. Se vaan piti käskeen mukaan näköjään tää kaveri. Se mä en usko, että se pystyy kiipeilemään kuitenkaan. Botin elämää. Tää on vihreänä, eli tota varmaan saa käytettyä noin. Trukkihan on kaikista tuhoisin ajoneuvo ikinä. Siivutetaan tää. Siististi. Tai sitten ei. Nyt täytyisi jotenkin päästä yli ja ympäri. Menee taas hyppelyksi. Continue.
Conditions Zerossa oli tämmösiä gimmikkejä. Tämmösiä pieniä swattimaisia laitteita, mitä pystyy käyttämään. Jahas. Sitten tehdään näin. Se oli oma. Siinä mä. 5.56 löytyi. Miksei. Joo, siinä. Give me that bomb detonator. Get out of here! The radio signal won't penetrate through the blast doors! I'm going to detonate the bombs from here and make sure nobody disarms these bombs! Хорошо. Okei, tosta ei päässyt, vaan tästä päässyt. Kuorma-autolla. Tässä on näköjään lääkkeet. Täytyy ottaa siinä vaiheessa, kun terveys on vähän, niin tosta noin vähän puranaa taas. Successful. Jaha. Okei, okay, selvä. Kuoli isänmaan sankarina tai jotain building record. Principles Latvia. Ah yes, you're finally here. The briefing room is in the back. Kaveri pelas Counter-Strikea. Bloody copy machine, please step inside, sir. Eikä toimi. Okay, lads. We're going into a broken arrow situation. A missing nuke. Oi, possibly kiva. In the hands of a suspected terrorist group. RAF Intel has identified a warehouse where the weapon could possibly be located, but it's dodgy. Terve vaan, Kasiret. Uskomattoman hienot paperisimulaatiot. Since we have no solid information on this terrorist group, or if the bomb is actually in their hands. So, belt up! If a bomb is located,
We will engage enemy forces and capture the weapon. Right, lads. Terve vaan. Let's get this show on the road. Nää näyttää tosi innostuneita nää kaverit tässä. Jee. Yeah. Tämä on tässä Hollywood-elokuva tasosta juonta. Remember, you must not be detected while infiltrating the building. Use your fiber optic camera to locate guards and help keep yourself out of sight. Noin. Hey, you got a light? Nope. You sure? Yep. I saw you light a cigarette outside. Wasn't me. Of course it was. I've known you for 6 years. Look, I'm tired of losing my lighter. Go ask somebody else. See if I loan you any smokes next time you're out. Kenellä lähtee pois tästä näin? Välittömästä läheisyydestä. Oi oi, stelttimekaniikka. Counter-Strike. Entä nyt ymmärtää tuota? Hei! Чёртовы крысы! Они продолжают шуметь! Я могу поклясться, я что-то слышал! Ну хорошо. Nää on skriptattu ja nää työkalut, niin... Kto здесь? Наверх... Эй, что это было? Чёртовы крысы, они продолжают шуметь! Кто здесь? О-оу. Наверное, это ветер. Или что-нибудь еще. Супермартия, ты у нас суперкулуэнэ. Mennä vai tonne? Kokeile vasenta. Tai sitten tosta ylös. Oletetaan, että toi tulee takaisin. Mennään tikkaille. Siitä sitten ylös. Kuulen kuorsausta, joku nukkuu jossain lähellä. Toivottavasti se ei ole oman puolelleen. Kto здесь? No olipas superaisti. Kynärissä stealth-mekaniikkoja. Menee tosta ohi. Se oli varmaan toi, mikä näki mut. Hei, что это было? Et nähnyt mitä. Наверное, это ветер. Или что-нибудь еще.
Tää vaatii jonkun aseen, että tosta pääsee sisään. Korsas kuuluu kovempana. Они здесь! Yeah. The castle was here. Okei, tää näköjään herää sitten niinku... Vaadetaan toi aikaisempi tilanne ja yritetään uudestaan. Hei! Etä ti! Et nähny mitä. Наверное, это ветер или что-нибудь еще. Mä kuvittelisin, että se on täällä aikaisemmalla alueella. Oh, on mulla blowtorchi. No. Ei mitään. Warning before the plan goes into effect. I want to let my family know so they can get out of here. Of course they will warn us. I think. I think. What do you mean, you think? Well, they should warn us. It would be unethical not to. Unethical? This organization revolves around being unethical. Terrorist organization. Have a point. Well, I still think they will warn us. I hope you're right. Ne jää vaan itlaan tohon noin. Siellä partioi vaan tuota noin. Täällä kuuluu kuorsausta jossain lähellä. Ah, okei, eli mä vaan kävelin päin, niin tää avautuu. Jääk. Yksi pullo hajos. Yksi pullo. On aika herkkä uuninen kyllä. He wants presents today. Lots of security to guard the warehouse. What? You don't know about the special shipment that came in? Shipment? What shipment? Seriously, you don't know? No. What are you talking about? Well, if you don't know, I'm not supposed to tell you. Huh? Come on, now you can tell me. Yes, sounds like you're on a need-to-know basis. And it looks like you don't need to know. Aha, I see. You don't know what it is either. Ha! Shouldn't you be watching the air vents? Sama huone. Sen varasto. Raja, is that you? Ah, siinä on toi pullo vielä kaiken lisäksi. Pitäisikö tosta hypätä yli? Tai sitten mennään täältä. Okei, tonne ei päässy. Mennään vaan ylemmäs. Pitämässä puhetta. Tässä taitaa olla sen salainen
Tukikohta. Oh, näkö tuhota Lontoa. Katselemaan liian pitkäksi aikaa. Camera John. No. Gunfire, bloody hell, who's firing? 14, move in immediately. Keep them from moving that nuke. Mitähän tuossa pitäisi tehdä oikeesti? Okei, eli se pitäisi ilmeisesti ottaa ennen se kuva, ennen kuin ottaa aseet, koska tyhmä skripti tai jotain muuta. Hyvä, että SAS-operaattori lähetettiin aseettomana tänne. Mulla on dessukin. On mulla dessu. Tää on kyllä melkoinen metri Heikki kanssa. Soma. The nuke is missing. Their leader's carried it off. Through that door. Go. Yeah. Good. I'll have this door open in a tick, sir. Report in, team. Got it. Okay, tässä taitaa olla kauhean pauke vaan kuuluu. Onko liian kovalla? Tää niin vähän ehkä ollut kovalla viime aikoina. Mä vähän laskin volaa nyt, koska siis välttämättä on kaikista laadukkaimpia nää ääniefektit pakattu aika tehokkaasti. Tää on tuonne niin tunnelirotta tää päähenkilö kyllä tässä tehty.
pro-ratkaisu. Räjäyttää koko varasto. No joo. Threat area stoppers, team. Come on! Kaverilla on konekivääri. Kyllä on vaan niin kova jätkä. Mistä löytyy sinko? Tää on liian kylmää, tästä saa vahinkoa tästä vedestä. Toiseen paikkaan. Päästiin tähän näin. Siinä on kessi. TC-tankkoinen kessillä. Toi ampuu houtiin toi tarkkaampuja. Tää on just täällä, että yli 90 asteen kulma tappaa. Vanha viidakon sanan lasku. Tää on siltikin nopeampi käyttää, kun pahan siellä avautuu. Nopeampi käyttää tosiaan kuin tarkkuuskivääri. Tyylillä vaan eteenpäin. Meni se F6-tonalle. Valitettavasti toi on ihan totta, että tarkkaampujat ei ammu lasin läpi, koska se luoti ottaa siitä niinku, no se menee jonnekin. Et niitten täytyy rikkoa se lasi ensiksi ennen kuin ne pystyy niinku tulitoimintaa tekemään siinä mielessä niinku. Pyritty realismiin silloin joskus. Oho. Jätkät tuli niinku... Niin sanottu kuuma pudotus. Fiksuja tyyppejä.
nimenomaan Half-Life 1 toimi siis ihan niinku skriptaamisella vaan tuli mielenkiintoisia tilanteita. En tiedä mitä sanon, mutta en välttämättä ole samaa mieltä. Okei, britit on omia. AK:n saa näköjään tosi myöhään tässä kentässä. Kuvitellut, että olisi voinut saanut niin kuin vähän aikaa. No joo. Mikä aase sillä on, kun se ei tehnyt vahinkoa? Haulikko. Kut susihaulit tai tämmöset. Vaan juoksi kohti. Spamnaa taas hirveen kanssa kaikkia. Ydinpommi. Helppo homma. Alkaa jo konekiväärin paukut loppua. Yksi vyö vähän vajaa. Hirvee luotimagneetti se tyyppi. Kauhea pauke vaan kuuluu. Niinpä.